Niin, jatkuu tämä. No se nyt ei jatkunut tuossa samassa filmissä, vaan nyt perkele nappoin on väärästy. Niin ton verran on nyt tehty näitä torttuja. Siellä on nyt uunis vielä. Peltiä tuossa lähtee seuraava ja vielä seuraava. Niin. Vaan niissä näpräämistä, mutta onhan ne hyviä syyvässä. Mä oon tässä meikäläisiä näitä aika tehdä, kun eläke ukkui, niin. Joku tieto voi sanoa, mitä ei tuommoinen ukko tekee tämmöisiä torttuja tuota, tee sun akkujen hommaa. Mä oon nyt välttämättä on ikään. Kun tässä nyt akkaa on, niin joudun itse tekemään nämä. On niitä nyt mukava kahvikas sitten mutustella. Jos on niinku noita tähtitorttumallia. Ja tässä tein sit vähän erilaisia juttuja. Tuolla on uunissa nyt tuota. Tsatsi uunissa, joo. Eipä tässä en kummempaa, niin täytyy loput laittaa tuohon bellille ja saa tämän homman pois käsistä. Ei muuta kuin terve päivän vuonna.